Eteenpäin messut järjestettiin Ouluhallissa 23-24. syyskuuta. Extra oli mukana messuilla. Oulun seudun ammattikorkeakoululla oli messuilla oma standi, jossa eri alojen opiskelijat esittelivät koulutusohjelmiaan. Eli Oulun seudun ammattikorkeakoulussa, kulttuurialan yksikössä, tanssinopettaja koulutuslinjalla ja showtanssin opettajiksi. Opiskelen kulttuurialan yksikössä mediatottamista. Mä opiskelen liiketalouden yksikössä oikeuden ja hallinnon suuntautumisvaihtoehtoa, joka on osa tätä liiketalouden koulutusohjelmaa. Mä opiskelen kulttuurialan yksikössä graafista suunnittelua tai itse asiassa kuvallista viestintää. Oulun ammattikorkeakoulussa sosiaali- ja terveysalalla suuhygienistiksi. Sama. No, suun terveydenhoito alana kiinnostaa, niin siksi. Ja miksikö? Halusin opiskella tuottajaksi. Tanssin takia. Se on oikeastaan siis niin. Miksi tuo on niin spesiaaliala, että jos ei kiinnosta tanssi, niin et sä sinne lähde. Ja sitten se tietenkin se opettaminen, että on siinä se pieni vivahde, mutta ehkä me ollaan vielä niin nuoria, että me ei vielä ajatellaan sitä, että voidaanko me tehdä tanssijan työtäkin tässä samalla, ennen kuin lähdetään opettaa sitä ihan kunnolla. Mä halusin graafiseksi suunnittelijaksi, niin sen takia mä sinne hain. Halusin semmoisen alan valita, jossa voi jollain tavalla edistää ihmisten terveyttä. Että tää tuntui semmoiselta sopivalta. Se on haastavaa, mutta ei ylivoimasta missään nimessä. Mielenkiintoista. Mä ainakin on tykännyt. Mulla nyt lähti viimeinen vuosi käyntiin ja mua vähän harmittaa. Mä ajattelin, että pitäisikö pitkittää vähän, ettei tarvitsisi vielä lähteä sieltä pois. Kun ihan oikeasti meillä on kulttuurialan yksikössä ihan huippua. No ensinnäkin tää on aika konkreettista, että ei ole semmoista paperien pyörittelyä, vaan pääsee ihan tekemään. Mä voin puhua vain ja ainoastaan meidän tanssipuolen opiskelusta, koska se varmasti myös poikkeaa paljon näiden muun tekniikan yksiköiden ja näiden opiskelusta. Mutta meillä on aika tiukkaa tuo opiskelu tanssipuolella. Meillähän ei ole, just tuossa laskettiin Mikon kanssa, että niillä on ollut ehkä 2 tenttiä ja meillä ehkä 3 tai 4 tässä 4 vuoden aikana. Että ei se hirveän raskasta kyllä ole. Ei ollut kauhean odotuksia, koska mä halusin vaan opiskella graafista suunnittelua ja kun mä jotain siitä jo ehkä vähän tiesin ennakkoon, niin se oli sitten silleen, että siinähän se on mennyt. Mulla ei hirveästi ollut etukäteen odotuksia tästä koulusta, mutta että sen verran mitä nyt oli, niin pääosin on vastannut. Ammattikorkeakoulusta ootinkin, että se on semmoista käytännönläheisempää kuin esim. Yliopistossa. Että ei meillä ole semmoisia luennoilla istumisia kyllä hirveästi, että me paljon tehdään juttuja, me tehdään paljon vapaa-ajallakin juttuja, mitä ei edes tarvitsisi tehdä, että kyllä on. Hallinnollinen työ jonkunlaisessa, en osaa sanoa, onko julkinen vai yksityinen organisaatio. No mähän lähden Lontooseen tekemään musikaaleja ja oopperoita. Mulla itsellä löytyy kiinnostusta vähän kaikkea ainakin, että mä haluaisin esiintyä ja tehdä tätä tanssijan työtä vielä niin pitkään kuin mahdollista. Ja sit mä haluaisin kyllä myös koreografin hommia tehdä sekä opettaa. Mehän voidaan tehdä myös hammashoitajan töitä, mutta että itse ainakin ehdottomasti haluaisin tehdä vaan niitä suuhygienistin töitä. Tietysti mammona tulee ihan hulluna hirveän hyvänä. Tulee rikas ja ahne tuottaja musta.